Oikein hyvää huomenta teille kaikille. Minun nimeni on Merja Heikkonen. Mä tulen tuolta STM:stä. Työskentelen siellä vammaisten henkilöiden oikeuksien neuvottelukunnan pääsihteerinä. Ja toimin tämän aamupäivän ajan kello 12 asti teidän puheenjohtajana tässä seminaaripäivässä. Me eletään muutoksen aikaa. Te tiedätte, että tänään on ensimmäinen trumpismin päivä. Maailman historia kääntää sivua. Ja eikö se ole niin, että Trumphan ei niin kauheasti välitä tästä demokratiasta? Niin mäkin voisin sillä trumpismin hengessä, ei mitään turhia äänestyksiä, otetaan huutoäänestys käyttöön. Eli kenen mielestä eilinen päivä oli hyvää, niin huutaa nyt joo. Kenen mielestä eilinen päivä oli huono, huutaa nyt ei. No niin, nämä Trumpin menetelmät toimii. Huutoäänestys ja toverituomio istui ja sille. Mutta yhtä kaikki. Päivi, eilen me aloitettiin sotesta, päädyttiin sitten niin kuin sinne ihmisen arkeen. Päivi sanoi eilen aamulla, että tässä on tarina. Ja mun mielestä tässäkin päivässä on tarina. Me aloitetaan kovalla faktalla tänään. Ja muutos leimaa myös tätä meidän päivää. Eli me puhutaan sitten vammaispalvelulaista. Siitä oikeastaan aika semmoista kovasta kuumasta perunasta, mikä siihen vammaispalvelulakiin liittyy. Eli tästä ikäkysymyksestä erityisesti. Sitten me iltapäivällä puhutaan osallisuudesta, eli YK-sopimus, siellä on taas taustalla, eli meillä on edessä myös tässä suhteessa muutos. Meillä täytyy tavallaan se vammaisten henkilöiden oma osallisuus nostaa ihan uudelle tasolle tulevina vuosina tässä meidän palvelujärjestelmässä. Ja sitten me saadaan myös kansainvälinen tuulahdus iltapäivällä. Ja ihan lopuksi taitaa olla Könkkölä Kalle, vammaisuuden grand old man, kertomassa sitten omia näkemyksiään asioista. Ja eiköhän sillä Kallella Dooriskin liede mukana, että niin saadaan sitten vähän tämmöistä pehmeyttäkin tähän elämään. Kun mä sanoin, että tämän päivän sana on muutos, ja sen minusta muutoksen kanssa aina voi elää, jos on yhteinen käsitys siitä, että missä me ollaan nyt. Eli se, että jos meillä on jaettu näkemys todellisuudesta, niin jos me ollaan yhtä mieltä siitä, että asiat on nyt näin, niin sitten me voidaan aina miettiä, että miten me sitten, jos nämä muuttuu, niin miten me sitten niiden kanssa tullaan toimeen. Ja minusta tämä meidän ensimmäinen avausesitys tässä Päivi Sainio THL:stä kehittämispäällikkö tulee kertomaan meille väestötutkimusten näkökulmasta, että mitä me väestötutkimuksen perusteella tiedetään vammaisuudesta tässä maassa tällä hetkellä. Niin se on tätä tämmöistä kovaa kalliota, jolle me voidaan rakentaa sitä muutosta ja sitä tulevaa. Ja se on myös hyvin merkityksellistä tämä olemassa oleva tieto siltä kannalta, että niin kuin eilen jo moneen kertaan sanottiin, että kun se YK-sopimus on ratifioitu, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän pitää siitä ratifioinnista 2 vuoden päästä antaa ensimmäinen raportti tuonne YK:hon. Eli kertoa, että miten meidän vammaisten ihmisten asiat tässä maassa on. Ja kun meidän pitää kertoa, niin meidän on aika tärkeää tietää myös se, että mitä me tiedetään nyt ja mitä meillä kenties on sellaista tietoa, mikä meiltä puuttuu, joka meidän pitäisi sinne kesään 18 mennessä se tieto jostakin tästä maasta kerätä. Ja raportin laatiminenhan aloitetaan nyt, se on vuoden työ, se YK-sopimusraportin laatiminen, ja se aloitetaan jo ensi kesänä tuolla ulkoministeriön johdolla. Eli meillä on nyt korkea aika miettiä sitä, että mikä meillä on kasassa ja mikä meidän pitää rakentaa. Mutta ei muuta kuin näillä sanoilla, niin Päivi Sainio, ole hyvä ja pannaan homma käyntiin.